Morjesta. Mitäpäs tänne? Mitä? Täällä ihan kattelin, millainen juurikkaat on nyt kasvanut ja tommoselta tällä hetkellä näyttää ja vettä tietysti nyt toivottavasti taas lisää ja muuta. Että. Selvä, hyvältä näyttää. Mitäs meille on tänään luvassa? No mitäs meillä, katsotaan noita juurikkaita tietysti, että miten rikkatorjuntat on onnistunut ja muuta ja vähän katsellaan miten noi juurikaskärpänen, mitä se on tehnyt tonne ja muuta. Ja sitten mennään tietysti vehnää katsomaan, että mitä siellä on nyt käsitellyt, tehty ja miltä ne näyttää ja mikä on tautitilanne ja ynnä muuta. Mutta mennään nyt ensin katsomaan juurikasta, että lähdetään sinne. Mielenkiintoista sisältöä luvassa. Joo, ei mitään. Tervetuloa mukaan. Eli nyt ollaan päästy sun juurikaspellolle. Kylväähän me nähtiin tokassa jaksossa, mutta miten me ollaan päästy näin hyvään rehevään kasvustoon? No joo, silloin käytiin kurkkaamassa, oli ihan pienellä taimella vielä ja tää on tosiaan perinteistä juurikasta. Ollaan aika kovalla maalajilla, että suhkot hyvin on sentään kasvanut olosuhteisiin nähden, että muutamia taimia puuttuu vähän tuommoista epätasaista taimettumista, mutta muuten näyttää ihan ok hyvältä. Ja normaalistihan mulla on 3 ruiskutuksen taktiikka ollut perinteisillä aineilla, mutta nyt mulla oli Tanaris tuli tähän tankkiseokseen mukaan. Ja nämä perinteisen muut aineet alimmalla käyttömäärällä suurin piirtein, jotka Tanaris, niin nyt nähdään, että kyllä todella hyvä teho on ollut. Joo, kieltämättä. Onko sulla ollut jotain rikkoja, mitä on normaalisti jäänyt ja nyt voit sanoa, että on puhtaampaa? Sanotaan, että tälläkin lohkolla on, niin kuin tiedät, täällä aika paljon mataraa ollut, punapeippiä, niitä ei nyt täältä löydä. Kyllä täytyy sanoa, että todella hyvä teho on ollut. Ja nimenomaan tämä maavaikutus näyttää, että niitä ei tosiaan ole tänne varastunut. Ja nyt ollaan tietysti tämän verran kovalla maalla, että sä vois jopa harkita, että jättää sen tähän 2. Että se on aivan. On tää sen verran puhdasta tällä hetkellä ja noi rivit alkaa kuitenkin tosta menemään pikkuhiljaa kiinni. Niin. Totta, joo, varjostusta tulee. Joo, ne on sellaisia rikkoja, mihin Tanariksilla on hyvä teho ja saunakukka on yksi kanssa. Sitäkään ei ole nähty. Se myös tietysti, jota sanoo, että ei ole saunakukkaakaan yhtään ja sitäkin on tällä lohkolla. Ja just. Eipä näy pihatähtimöikä, että kyllä se ilmeisesti siihenkin on. Totta, joo. Että kyllä tää saas nähdä, että katsotaan miten se saadaan jättää 2, koska iso kustannussäästöhän se olisi, mutta sen tiedän, että se ei onnistu, mutta ehkä tällä kovemmilla maalla ja jos ollaan multavammalla maalajilla, niin totta. Ehkä vaatisi sen 3. kierroksen, mutta no niin, tässä 0 ruutu, minkä tähän jättänyt. Tästä ainakin nähdään tarkkailla sitten mitä rikkakasveja täällä todella olisi ja minkä kokoisia ne olisi, jos ei nää nyt olisi tehonnut hyvin tää ruiskutus. Savikkahan on ollut kyllä se, mikä päärikkakasvina tänä vuonna on ollut, että kelit on ollut sille semmoista aika otollisetkin ja mataraa löytyy aika reilustikin, että muualta lohkolta ei löydä. Kyllä meillä hyvät tehot on muuten saatu. Että. On, joo, ja mitä mainitsit kans, että pillikettäkin on sinällään löytyy täällä ja tuolta hieman muutamia pihatähtimöitäkin. Niin joo, kyllä. Että kyllä täältäkin lohkolta aika laajalla skaalalla nämä rikkakasvit löytyy. Ja se on sitten vähän vuodesta kiinni, että mikä parhaiten viihtyy, että mikä on se. Savikka tietysti juurikkailla on myös semmoinen, että kyllä se nyt näkee aika hyvin verrata tänne, että mikä on teho. Tuosta metrin päästä ei paljoa löydy. Hyvältä ja puhtaalta näyttää kasvusto. Mitäs täällä on nyt seuraavia ajatuksia tälle? No nyt tietysti harkitaan sitä 3. rikkatorjuntaa tässä vielä, että tarviiko sitä tehdäänkö se osittain tonne, missä on enemmän painetta, missä on tuolla reunoissa vai jätetäänkö tähän 2 kertaan. Ja sitten tietysti nyt täytyy tietysti romulaaria ruveta heinäkuun loppupuolella tarkkailemaan ja kyllä se nyt tällä hetkellä on tietysti tarkoitus, että tuohon myöhäisen noston juurikkaalle se ainakin ajetaan ja melko varmaan tulee kuitenkin se siinä auttaa, mutta ajetaanko tähän aikaisen noston juurikkaalle, niin sitä tarkkaillaan sitten tilannetta, että romulaaria ja pilkkujat.
Ja sulla on jotain koeainettakin ilmeisesti testiin rabolaaria. Joo, siihen on se revyona, että se pitäisi olla sitten tehokas sitä vastaan, että sitä tarkoitus sitten ajaa. Ja sitten jos te nyt tarkkailla toi juurikas kärpäsen syöntiähän täällä näkyy. Täällä on jonkin verran näkyy syöntikäyntäviä ja muuta, että tuskinpa tässä vaiheessa enää aiheuttaa mitään toimenpiteitä, mutta tarkkailtava niitä kaikkia on kuitenkin. Mutta mennään me seuraavaksi katsomaan tuohon mun syysvehnälohkolle, se on tuossa tien toisella puolella. Joo, mennään. Mennään. Joo. No niin, tässä on nyt sit, ollaan tässä kisavehnälohkolla ja kaikki toimenpiteet on nyt sitten tehty ja tietysti seuraava toimenpide tällä on tarkoitus puinti. Ja tämähän on nyt jaetulla tautitorjunnalla, jaetulla korresäädeohjelmalla ajettu. Eli tähän on nyt ajettu se 2 kertaa Priaxor plus Prothioconazole. Korresääteinen tähän meni medaksi ja meni jaetulla annoksella. Se oli näihin keleihin sit parempi, että se 0,3 plus 0,3 käsittelyajan kohdalla. Että toivotaan, että tämä myös pysyy pystyssä ja uskoisin näin, että vaikka pitkään se nyt on. Mutta katsotaan me vähän nyt, mikä on tautitilanne tällä hetkellä, että miltä se nyt sitten näyttää. Joo, tää on kyllä puhdas kasvusto, että hyvin on onnistunut tautitorjunta, että toi mitä käytit on todella tehokas reseptiikka ja siinä on tosiaankin huomioituna erinomaisesti myöskin resistenssien hallinta, että täydet pisteet siitä. Joo, kyllä se nyt näyttää puhtaalta ja toivotaan, että se myös pitää sen puhtaana loppuun asti ja toivotaan, että siihen tulee, me vähän saadaan vettä vielä, niin saadaan noista jyvistä isoja ja pysyy noi lehdet terveenä loppuun asti, niin siitä se sato sitten muodostuu. Että. Näin on, joo. Siinä kun on vahvasti pyraklosteropiiniakin, niin on varmistettu, että laikkutautien lisäksi myöskin ruosteet tulee tehokkaasti torjuttua ja fysiologisia hyötyjä viherryttää myöskin kasvustoa tehokkaasti. Niin. Kyllä. Miten olet ravinnut tämän satokisavehnän? Niin, kyllähän tämä nyt tietysti lähtökohtana, että tässä lähdettiin huippusatoa tästä hakemaan. Että kyllä tämä nyt melkein täydet sen 170 on saanut, että niin tietysti riittävä kalimäärä ja fosforimäärä ja muuta ja useampaan lannoituskertaan sen jakanut tietysti. Ja se on tietysti tärkeää käydä jälkikäteen läpi, että mitä olisi toisin tehnyt, mutta ensimmäiseksi se typpilannoituksen aikaistaminen tai isompi määrä. Ensimmäinen kierros tehtiin aikaisin, mutta olisi voinut vähän painottaa enemmän sitä aikaista. Ne olisi saanut paremmin se siihen aikaisempaan vaiheeseen, milloin se olisi pensonut sitten ehkä paremmin ja muuta näin päin. Niin, kyllähän tämä nyt suhkot hyvältä näyttää, että totta kai aina sitä ihan armotonta tykkikasvustoa lähdettiin hakemaan, varsinkin kun kisaa lähdettiin, mutta sitä nyt ei ehkä tänä vuonna, mutta onhan tämä nyt ihan olosuhteisiin nähden aika ok näköinen, vai sano? Kyllä, on. Sano, rehellinen. On rehellisesti sanottuna joo, verrattuna itä-uusmaalaisiin kasvustoihin, mitä itsellä löytyy, niin on kyllä vahva, mutta löytyy kovia kisaajakin kyllä KM100-kisasta. Joo, se on kyllä armottavan tiukka kisa nyt, mutta katsotaan. Vaalla se nähdään sitten. Jos vehnän tautitorjuntaa ajatellaan, tosiaan Priaxor plus Protio on todella hyvä reseptiikka suorittaa kevät- tai syysvehnällä tautitorjunta ja Priaxoria tosiaan suositellaan aina tankkiseoksessa käytettäväksi vehnällä. Kaikilla muilla viljelykasveilla sitä voidaan käyttää yksinään ja toki sitten Basfilla löytyy myöskin 3 muuta Revysol-pohjaista ratkaisua kasvitautien torjuntaan, eli Revytrex, Revystar XL sekä Balaaja, jotka on nimenomaan Revysol-pohjaisia ratkaisuita, jossa on sitten resistenssien hallintaa uudella tavalla. Siellä on triazolityyppinen tehoaine, joka sitoutuu keskimäärin 100 kertaa tehokkaammin taudin kohdeentsymiin kuin keskimäärin triazolit. Ja sitä kautta saadaan sellaisiin tautirotuihin tehoa, johon monella muulla tehoaineella on käytännössä se menetetty. Ja näistä Revytrex, Revystar XL omaa lisäksi myöskin Xemiumia. Sitten Balaaja
tuotteessa on pyraklostrobiinia toisena tehoaineena. Jos pyraklostrobiinia ajatellaan tehoaineena, se antaa lisää ruostetehoa tuotteille ja fysiologisia hyötyjä. Se viherryttää, kasvi pystyy kasvamaan hieman pienemmällä vesimäärällä ja pikkusen käyttämään typpeä tehokkaammin myöskin. Ja sama asia toki löytyy Priaxorista sitten, että siellä on vahvasti myös pyraklostrobiinia ja toisena tehoaineena Xemium, joka tunnetaan erittäin laajatehoisena tehoaineena. Ja nämä kaikki ratkaisut voidaan sanoa aidosti, että on sellaisia, että on vuosia tehty kokeita ja toimii myös 100 litralla vettä per hehtaari. Ei edellytä 200 litran vesimäärän käyttöä, kuten normaalisti kokeissa käytetään ja verrataan eri valmisteita, että voidaan luvata, että onnistut torjunnassasi pienemmälläkin vesimäärällä. No niin, tultiin täällä käymään täällä mun toisella syysvehnälohkolla, tai useampi näitä on, mutta täällä on tässä lohkolla ollut syysvehnä esikasvina. Eli se on vehnän perään ja aika puhtaana nämä on säilynyt, ei ole ollenkaan paha tilanne. Täällä on vähän eri resepti ollut, täällä on ollut palaajia nyt käytössä ja silloin kaverina on ollut proteokonaatsoli. Mitäs sä oot nyt mieltä, että onko tää ollut Joo, tehokas? siis on erittäin hyvä reseptiikka sinällänsä, että siinä on jo revysoli, joka on suojannut varmasti syysvehnän harmaa laikkua vastaan ja ruskolaikkua vastaan hyvin, laikkutauteja vastaan muuten, pyraklostrobiini taas ruosteita vastaan ja sitten protio optimoinut teho, että jos olisi ollut justiin pistelaikkua, mutta että tuossa kun äsken katsottiin aikaisemmin tonne tyvelle, niin itse asiassa ei löydetty yhtään pistelaikkua, että enemmänkin, että jos ihan alalehdillä jotain löytyi, niin se voisi olla ruskolaikkua sinänsä, mutta että muuten niin kuin päälehdet on erittäin hyvässä kunnossa ja yhteyttää tehokkaasti kyllä. Että erinomaisesti olet onnistunut tällaisessa kasvustossa kyllä tautitorjunnassa. Joo, kyllä se nyt siltä ainakin näyttää, että täytyy toivoa, että tästäkin hyvää satoa nyt puidaan. Että, sanotaan, että tää on mulla varalohkona ehkä tuohon vehnäkilpailuun kuitenkin, että saas nähdä sit vielä. Että. Niin, on komeata kasvustoa sinänsä, että sitä Joo. ei tiedä vielä, että mihin se kääntyy. Nimenomaan, että Joo, kierrettiin ympäri lohkoa ja täytyy todeta, että kasvusto on erittäin puhdasta noin yleisesti ottaen, vaan niitä alalehdillä ihan jotain taudin oireita, mutta että toki täällä on tehty ammattitaitoisesti tänä vuonna sitä tautitorjuntaa, mutta se, että miksi se on niin puhdas, niin varmasti myöskin johtuu siitä, että Kimmo on torjunut ammattitaitoisesti viime vuonna ne kasvitaudit ja sen takia täällä ei ole niinku taudin aiheuttajia siellä viime vuoden sänkijätteestä, joka olisi siirtänyt sen kasvitaudin tähän vuoteen, kun yleensä näissä vehnän jälkeen kasvustoissa niin nimenomaan pistelaikkua on sitten runsaasti, mutta sitä ei käytännössä havaittu missään päin kasvustossa. No niin, se alkaisi tää jakso olleen sit jo valmis, että tultiin nyt vielä kurkkaamaan tähän, että se on tää kevätvehnäkin on jo tullut jo täysin tähkälle, mitä viimeksi jotain kuvattiin. Mutta ensi jaksossa sitten varmasti jo puidaan ja heittäkää ihmeessä kommentteihin, että kuinka paljon kisalohkolta saadaan kisahehtaarilta puitoa, että paljon tulee kiloja. Mutta ottakaa ihmeessä kanava seurantaa ja nähdään sitten taas ensi jaksossa. Se ei mitään, se on morjes.